päivää. Nyt en ole muuten varma, että mikä näkyykö hyvin. GoProhan tarvii paljon valoa, mutta toivottavasti siitä nyt jotain näkyy, kun minä tässä ajan. Miten tänne valoa laitan? No en tiedä, vitu minä laitan. No pitää se näkyy, ihan sama. Sunnuntaa ajeen, kun käyvät tuossa kaupassa. Nehän käy Kiuruveen puolella yleensä aina kaupassa tässä. Kiuruveen Tokmannilla. Kiuruveen Tokmannia minä en kutu paskattu kanssa, kun siinä on paljon ystävällisempiä ne myyjät. Islamin Tokmannillahan kaikki, niin nehän vähän semmosia tympinejä. No, tietenkin niin ne tiedätte, kun mullahan silloin aikoina niin kävin siellä, niin historia Islamin Tokmannin kanssa, mutta Kiuruveen Tokmannilla niin on kuule asialliset ja mukavat myyjät. Ja ei mitään ongelmia. Mutta Islamin paskatokassa niin ei voi sammaa sanoa. Koska se on Islamin paskatokka ja reiko ja sehän on legendatarina. Tarina sekin, mutta niin! Huomenna käydä se aato hakemassa. Family aato. Sitten tulee mieleen niin aato siistämässä. Nyt kun on oma auto tällä niin työauto. Tämä paku mikä mulla on, millä nyt ei muuta aja kuin minä käytän tätä. Niin. Minähän on erittäin niin kuin, perheautossahan se on niin mahdoton auto pitää koko ajan siistinä, kun lapset sotkuu ja kaikki sotkuu ja näin. Niin. Mutta oma auto kun on tällä, että sillä ajaa kuin itse, niin se on helppo pitää siisti. Minä tykkään, että se on siisti. Kaikki nämä koelavat, mulla on aina ne vähän kiiltää. Ja minä en tykkää yhtä, se on pölyä. Pikkuseikka pölyä, niin minua häirittää heti. Minun autossa ei saa syyä. Ei mun ruustella. Se on ehdottomasti kielet. Minä minua häirittää heti, jos on joku tullut tuohon jo vaikka viereen, että munkkia syömään. Niin se joku karissa on niitä kaiken maailman sokereita sun muuta. Niin pitkin lattiota, niin ei. Ei. Ja minä tykkään, että auto on siisti niin kuin sisältä kuvaas. Eikä vittu yltäpelä paskassa ja niin kuin, kaikkea krässää siellä pitkin auto. On niitä samanlaisia varmaan siellä toista puolen ruutuakin löytyy, jotka on tykkää, että auto on siisti ja en ole varmaan ainut tässä maailmassa. Naiset, itse asiassa naiset on, sehän on monen kertaa todettu, niin ne on paljon sotkuisempi kuin miehet sillä kun autosta on kysymys. Ei se vaimokkani. Niin siellä on kaikki paperit pitkin lattiota aina. Ja mutta se saapii kyllä samaa ohjeistuksia. Se joskus tällä minun autolla kävi jossain, niin ei yhtä paperia saa löytyä lattiota perkin. Ei yhtä paperia löydy lattiota saa tänään. Ne on perikele, kun on säännöt autossa, niin ne on. Niistä ei luisteta, saatana. Mutta ei tässä mitään. Minäkään tuossa Tokmannilla tässä pyörähtämässä. Näin tikkästi. Joku päivä sitten ensi viikolla käydä sillä lohipiliikillä. Ja olympialaiset on alkanut. On se mukava taas, kun olympialaiset on alkanut. Torstainahan on Suomen peli vie, vaikka sehän kerkiä kahtoo sinne etöihin mennyt viiltä aamulla alakka. Suomi-Saksa, katsotaan miten käy tällä kertaa kisoissa. Siinä on pikkusen paremmat mahdollisuudet tietenkin niin Suomella, kun ei ole nyt kaikki maailma. No, pitää muistaa se, että Suomi on ottanut 2000-luvulla olympiatasolla niin eniten mitalleita maailmassa. Uskomatonta se silti on, että Suomikki niin aina se on aina mukana sillä kärkikahinoissa ja pystyy voittamaan silloin kun peli natsoo, niin ihan keneet vaan. Ei se siitä ole kiinni, mutta nyt tietenkin kun ei ihan parhaat ole mukana, parhaat, niin periaatteessa KHL-ukot on mitä on, mutta nyt on semmoset hyvät saamat niin kuin vähän kirkastaa sitä olympiamitalia. Torinossa se olisi ollut niin kyllä, mutta tuhki mun tarina, mutta ei vittu. Yksi vitun maa nimeltä Ruotsi pilas kaiken. Vittu tää minun on vitutti. Saatana. Niin. Tosiaan sitten tuli mieleen just se, että
mihinkä se on männyt. Se on huonoa suunta. Nyt täytyy kyllä. Minua ei ole ennen kiinnostanut vittua, että mihin suuntaan se on mennyt sen kaikkien muihin lässityksen suhteen. Mutta se, että eihän pysty tekemään. Niin kun, että sä pysty vittu tekemään edes mitään haastetta. Tai mitä, sinä, mitä sillä uskottaa tehdä? Ei niin mitään. Mullakin niitä videota, niin ei pidä niistä kaikista olisi kartalla, kun niitä on 1500 ylikki. Niin enhän minä kartalla edes mitään mulla minun kanavalla on. Niin muista edes kaikkia videota, niin sitten kuulo on sitä niinku sieltä on hävinnyt aina ihme videota saattanut hävitä. No senkin poistivat sen mikä oli se video missä Radio Suomi Popissa puhuttiin pottukoirasta. Ne puhuu tarinanurkka vitosesta siitä, niin se video on, se poistettiin. Se oli ainut video mistä tuli varoitus, koska se oli tekijäoikeus, nelonen media tai mikä se on, niin sitä ei ole sanonut laittaa sitä oman Radio Suomi Popin haastattelua, kun se rikkoo tekijäoikeuksia. Ei saa laittaa. Mutta kaikki muut, mitä minä olen nyt radiohommat laittanut, jos minulta on radiossa puhuttu, että minä olen kysynyt siltä, saako laittaa. Mutta sitä ei ole suonut. Niin on se tarkko, ei voi muuta sanoa. Että siinä on niin kuin vaikea niin kuin aina puntaroja, että mitä sinä nykyaikana pitää niin kuin miettiä, että mitä laitat. Pystytkö tekemään jonkun haasteen, pystytkö syömään, jotta ei, vittu pysty. Koska se ei saattaa olla semmoinen homma, että se video lähtee sitten, että ei. Ihan niin kuin älyttömänä on mennyt tuo touhu, että ei pysty tekemään juuri mitään. Tai se jos kiroilet videossa, niin kuin minäkin kiroilen valitettavasti, niin silloin niin se videossa ei saa mainoksia, niin kuin mitä niissä niitä mainoksia pyörii, mutta se mainoshommahan nyt on ihan vituun sama, koska mulle se on ihan sama pyöriikö siellä ne vituun mainokset, vaan ei, koska nehän on pikkuhiluja mitä niistä suomi. Jos minä suan joku 200 dollaria kuukkaamisen jostain, niin vittu ihan sama. Sillä voi pyyhkiä vaikka persereikkiä sillä 200 dollarilla, että IP-stä tilloa aina. Niillä rahoilla tilloa IP-stä, että paskaa, se on se. Mutta se ei tosiaankaan ole niinku se juju. Mutta niinku, minähän olen laittanut niinku tarinanurkki. Niihin olen laittanut K18 rastin. Siitähän pystyy sen rastin laittamaan ikärajat käyttöön. Kaikki tuommoiset on tehnyt, vaihtanut ne, että niistäkään ei mitään sanomista sitten tulee. Että ja se on nykymaailmassa tämä ihmisen paapuminen mennyt kyllä niin vituus, että ei vittu kun pystyis tekemään joku. Pystyskö sen tekemään silloin? Mullahan oli se on ne kotisivut, mutta ne ei jaksa päivittää, mutta pystyskö sen tekemään sillä, että tekis joku oma serveri tai joku serveri, mihin laittais, saisiko sinne joku alusta, mihin pystyis videota laittamaan? Tekis semmosen omaan katon, mihinkä pystyis laittamaan niitä videolta ihan niinku omaan portaalin tai jonkun. Olisiko se mitenkään, mä tiedättekö joku, että onko se mitenkään mahdollista. Semmonenhan se pitää suohan. No Vimeo on yksi, Vimeossahan sua vaikka kulli näkyy, että se ei tuota. No en tiedä nykyään, onko sekin muuttunut, mutta pitäis olla semmonen portaali, mihinkä ei niinku, ei mitään oo sen näitä juttuja, että sinä sinne saa laittu syöpivää toukan tai toukan syö.